Huomenta, hyvät ystävät ja toverit. Ymmärsin, että tässä on open mic, niin kuin edellinen puhuja sanoi. Siksi rohkenin tulla tänne ja tarttua. Mä olen J.P. Väisänen, Suomen kommunistisen puolueen puheenjohtaja. Ja toivon kaikille ihmistarhassa istuville voimaa. Sitä tarvitaan ja joukkovoimaa tarvitaan tämän 3S:n hallituksen järkyttäviin leikkauslistoihin, järkyttävään ajatukseen yhteiskunnasta, jossa luovutaan siitä yhteisvastuusta ja siirretään sitä bisnesvastuulle. Väitän, hyvät ystävät, että me olemme nähneet viimeisen 20-30 vuoden aikana, mitä se bisnesyhteisvastuu tarkoittaa. Se on heitteille jättöä ja se konkretisoituu tämän 3S:n hallituksen esityksissä siinä leikkauslistassa ja EU-kuristamisessa. Mun kollektiivi SKP on listannut tärkeitä asioita ja tehnyt julkilausuman, jonka luen nyt teille. Siinä heti alkuun todetaan, että hallitus leikkaa köyhimmiltä ja lista on pitkä. Te näitte eilen lyhyemmän listan, mutta lista on saanut ja tulee saamaan varmasti jatkoa. Kehitysyhteistyöstä leikataan kaikkiaan 300 miljoonaa, josta 100 miljoonaa siirretään yritysten tukemiseen tämän kuuluisan Finnfundin kautta. Hallitus leikkaa myös opiskelijoilta ja koulutuksesta, työttömiltä ja eläkeläisistä. Te näette täällä ne kaikki kohderyhmät, jotka istuvat häkissä. Lisäksi useita asiakasmaksuja myös korotetaan. Välillisten verojen korotukset, ne kohdistuvat kaikista raskaimmin kaikkein köyhimpiin. Kysynkin täällä, miksi rikkailta ei veroteta rankemmalla kädellä. Hallituksen ilmoittamat yhteiskuntasopimuksien tai yhteiskuntasopimuksen korvaavat toimet, ne on lähinnä, hyvät ystävät, mun mielestä tämä pitää ymmärtää, palkanalennuksia työntekijöille. Kuten leikkauksetkin, myös nämä palkan alennukset, ne on viime kädessä tulonsiirtoja omistavalle luokalle. Tässä on konkreettisesti kysymys arvovalinnasta, luokkapolitiikasta, jossa työtä tekeviltä sekä köyhiltä otetaan eniten ja rikkaille annetaan eniten. Meille uskotellaan, että nämä leikkaukset on kerta kaikkiaan pakko tehdä. Mutta tosiasiassa tämä leikkaaminen on huono ratkaisu. Se syventää vain lamaa, eikä ratkaise talouden todellisia ongelmia. Vinoutunutta tulonjakoa ja laajaa työttömyyttä. Siihen leikkaukset eivät tuo mitään parannusta. Heinäkuun lopussa laaja työttömyys oli lähes 500 000. Te tiedätte sen. Te tiedätte siellä, jotka ihmishäkissä istutte, mitä se tarkoittaa. Se on vakava tilanne, johon täytyy saada korjaus. Työttömyys on ennennäkymättömän korkea luku tänään Suomessa, miksei globaalimmin Euroopassa ja maailmallakin. Ja ongelma tällaisten oikeistohallitusten kanssa, se on vain pahentunut. Meidän kollektiivi SKP vaatii tätä 3S:n hallitusta perumaan heikompiin kohdistuvat leikkaukset. Tämä yksiselitteinen viesti, leikkaukset on peruttava. Eläkkeensaajien asumistukea ei saa poistaa. Kehitysyhteistyön resurssit on turvattava. Koulutuksen ja sosiaaliturvan rahoituksen, ne leikkaukset on peruttava. Rahaa peruspalvelujen rahoittamiseen löytyy esimerkiksi perumalla puolustusvoimien tilausvaltuuksia ja korottamalla pääomien verotusta. Työajan pidentämisen ja työntekijöiden työehtojen heikentämisen sijaan, hyvät ystävät tällä Säätytalolla, te sen tiedätte, mutta sanotaan se ääneen, työtä on jaettava eikä suinkaan pidennettävä. Yhteiseen taisteluun kutsun, sitä tehdään joukkovoimaisesti. Hyvää, voimakasta yhteistyötä ja hallituksen vastaisia toimia. Kiitos.